Eli teillä oli nyt oli harjoitustehtävä, tai oikeastaan viimeinen harjoitustehtävä nyt, tämmöinen ei-pisteytetty harjoitustehtävä, oli tämä rautatiemobiilisovelluksen suunnitteluharjoitus. Oletteko sitä saanut edistettyä, onko jollakin tehtynä sitä? Jos on, niin voitaisiin katsoa sitä porukalla vähän läpi, että mitä sitä voitaisiin oppia. Jos sitä ei ole kellään tehtynä, niin sitten katsotaan tuo ohje tuohon viimeiseen, eli siihen pisteytettävä harjoitustyöhön. Kyllä, meillä sitä on tehtynä, ei tietenkään mitenkään täydellisesti, mutta onpa kuitenkin. Joo, hyvä. Haluatteko laittaa sen jakoon, niin katsotaan vähän yhdessä, että mitä se näyttää. Olisinko mä saanut kysyä aluksi, kun mä tosiaan tuohon Aleksin ryhmään kuulun, niin nyt kun mä oon yrittänyt aukasta nyt sitä meidän projektia, niin mä en saa sitä enää auki. Joo. Jostain syystä. Mä oon yrittänyt kaikkia mahdollisia juttuja tehdä tähän, että eli jakkoiko nää Aleksi nyt? Kyllä, jakko. Aleksella on ruutu joka päällä. Joo. Joo. Mä voisin jakkaa sitten tuo omaan, koska mulla ei näy tätä niinku pages niinku tätä täältä, että mulla näkyy vaan harmaa ruutu, jossa lukee, että double click pages. Mutta sitten kun mä paan tuo preview, niin mulla näkyy kuitenkin tämä, niinku, mitä täällä on saatu aikaiseksi, mutta mä en näe sitä itse niinku projektia ollenkaan, että mä en pysty enää mitään muutoksia siihen niinku tekemään. Okei. No, katsotaanpa, jos saadaan jotenkin ratkaistua. Eli te olitte siis Aleksin kanssa nyt samassa tässä Axure-tiimissä. Joo. Kuka teistä teki sen työn alun perin, tai sen projektin? Minä loin sen. Eli sinä olet luonut sen, ja sinä olet kutsunut Aleksin siihen mukaan. Joo, ja sitten Topiaksen. Ja Topiaksen. Ja Aleksi ja Topias, missä saa muokattua tähän OK, mutta sulle ei onnistu se ennen. Joo. Mulla niin ensin hävisi tuo, niin meillä on tuo login page tuolla, niin se katosi niin ensimmäiseksi. Joo. Ja nyt mulla hävisi kaikki muut pageit, että vaikka mä laittaisin sieltä niin kaikkia, mä oon asentanut uudelleen ja ladannut uudelleen ja kaikkia, mutta ei, siinä näkyy vaan se harmaa ruutu ja kaikki muu on niin kuin. Joo. Pystytkö Salla laittaa sinä ruutuja päälle, niin katsotaan. Jos Aleksi lopettaa sen, niin vaihdetaan se toisinpäin, niin löytyisikö se joku ratkaisu? Ja nyt kun sä tämän aukaset, niin mistä sä sen aukaset? Näetkö sen, miten sä aukaset tämän tiedoston? Eli tämä get and open, niin se on semmoinen, mikä pitäisi periaatteessa tehdä vain kerran. Että sitä ei tarvitse joka kerta tehdä. Ja jos olet sen tehnyt kerran, niin sulla pitäisi olla tallennettuna omalle tietokoneelle sitten se paikallinen se projektitiedosto. Onko se tässä auki nyt? Sulla on joku material design suunnitteluharjoitus tässä nyt otsikon mukaan auki. Niin, muistatko, missä sulla se siellä tietokoneen levyllä on se projektitiedosto? Se on jonnekin tallennettuna varmastikin. Tai sitten jos ei ole, niin sitten se voi tehdä tuota Team-valikon kautta. Kuuleeko Salla vielä? Mikki meni mutelevissa. Siis mikki meni muteille ja näköjään tuo mun jakookin. Okei. Okay. Jakookin. Siis joo, mä oon ladannut sen tänne ja sitten okay, kun mä yritän sitä aukasta, niin se ei enää sitä aukase. Ja saatko laittaa sen ruutujoon päälle vielä? Niin näkis mitä tapahtuu. Ootapa. Siis kun mä yritän tämän aukasta, niin täällä lukee, että no, ei tämä nyt aukase enää tätä. Jos se jotakin sanoo, niin se sanoo, että on avattu jo. Ja sitten tosiaan se on nyt aukastuna tässä mun harmaalla ruudulla.
Saatko laittaa sen ruutujaan päälle? Tämä oikeastaan ei pysty selvittämään, jos ei. No siis tässä se on nyt aukastu se, mikä mulla on ollut tuolla tuota se. Ja nyt kun tuossa näkyy tuossa otsikossa, näkyy tuo materiaalilisän suunnitteluharjoitus, niin oliko se nyt se teidän työn nimi tuo? On. Joo. No, nyt sulla on ilmeisesti kadonnut sieltä se pages-valikko. Sulla näkyy niin kuin, näkyy tuo libraries ja masters, niin se on ilmeisesti kadonnut johonkin, että mistähän sen saisi näkönsälle. Se on, katsoppa sieltä ylhäällä, se on niin kuin view. Se on siinä edit ja project välissä se view. Ja sitten se on se panes, pains, toinen ylhäältä. Katsoppa sieltä se pages. Nyt se tuli takaisin näköiselle se. Ja nyt sä voit sen liikuttaa ja tuollaan kytkeä johonkin siihen sivupaneeliin jollakin tavalla. Joo. No. Okei, siellä se nyt on. Ja nyt on se. Ja nyt jos klikkaat jotakin niistä näkymistä, niin tuleeko ne näköiselle? Yes. Okei. No niin. Eli se ongelma oli siinä, että tuo pages-valikko oli tästä kokonaan kadonnut. Joo. Niin mä hoksasin, mutta mä en jotenkin tajunnut tuolta katsoa. Joo. No, ei se ole valtavasti niin ihan selvä asia tuokaan, että ihan hyvä, että kysyt, niin ei jää nyt tuo vaivaamaan sitten pidemmäksi aikaa. Joo, että vähän hankala tähän enää osallistua, jos tämä ei enää toimi. Niin kyllä, joo. Ehdottomasti kannattaa noin selvittää. Okei, no haluatko sä esitellä, Salla, sitä, nyt kun se toimii, niin minkälainen teillä oli tässä? No toki jos pojista jompikumpi haluaa, niin... No kyllä, minä voin, eikä se mitään. Joo. Siinä, oli vaan semmoinen, että se nyt joko en itse sitä puskenut sinne tai joku, mutta se mun viimeisin revision ei mennyt läpi. Mutta mä voin selittää sen, mitä siellä pitäisi olla. Mikä sen on helppo uudestaan tehdä, jos se sinne pitää tehdä, niin mäpä näytän. Tosiaan, se oli rautatiesovellus. Siinähän oli ne tietyt vaatimukset, mitä mä nyt muistan, mutta näytellään, miten tämä nyt alustavasti ainakin toimii. Ja sepä pitää näköjään. Mäpä pistän vaan näytön jakoon, kun se... Joo. Se vaihtaa sitä. Niin, vaihtaa tosiaan tuonne. No niin, nyt taitaa olla näkyvillä. Joo. Tosiaan, mobiilisovellus siis tavallaan, tai tietenkin mobiilinettisivukin voi mennä tällä käyttöjärjestelmällä, että tämmöinen perus, tietenkin rautalankamalli, niin ei ole mitään kuvia tai tekstiä, mutta napit on, millä pystyy siirtymään. Tässä on pippujen tilaaminen ja kirjautuminen, tai sitten profiiliin siirtyminen, riippuen siitä, että onko se kirjautunut jo vai et, minkä mä tänään yritin alkuperäisesti lisätä, vaan se nyt ei ole tullut sisään, ja aikataulut löytyy täältä sitten. Lippujen tilausnäyttö on tämmöinen, siinä on valitaan, että montako on matkustajia, ja siinä on tietenkin useampi vaihtoehto, ja tänne kun mennään, niin täältä pystyy hakemaan näitä eri matkustuskohteita, tälleen näin. Tämäkään ei tietenkään loppuun asti ole tehty, että... Mutta alku on siinä hyvin ja sitten niin kuin näkyy, niin vähän vaiheessa, mutta se nyt ei ole mikään ongelma. Ja täältä voi sitten valita päivämäärät. Siinä on peruskalenterinäkymä myöskin mukana. Ja tänne tietenkin tulisi semmoinen, tämänkin mä tein tänään aikaisemmin, mutta sekä ei nyt täällä ole paikalla, mutta tässä oli semmoinen Dynamic View-näkymä, mistä pystyi siirtymään eri paikkoihin, tilauksiin, profiiliin, aikatauluihin. Sen mukaan, mitä halusi tehdä, mutta tällä hetkellä se... Mietäkäs tänne alkunäyttöön. Joo. Sisäänkirjoitusnäyttö on tämmöinen perus, mihin meillä on yksi tietty tunnus, mitä mä en nyttenkään muista. Sen kun pistää ja se on oikein, ja painaa kirjoitus sisään nakkaa, sut kirjoitunaan sisään takaisin, päänäyttö ja sillä muuttuja, että nyt on kirjoitettu sisään ja voi mennä eteenpäin. Ja joo. Jos se on väärin, niin väärä salasana ja yritä uudelleen. Ja... Joo. Tuohon muuten... vinkkinä kaikille, että jos teette tämmöisiä suunnitelmia, missä on tämmöinen kuin kirjautumisnäkymä, niin on parempi, jos teette se sillä tavalla, että siihen ei tarvitse kirjoittaa jotain oikeata tunnusta ja salasanaa. Eli sitten se menisi vaan tuosta, että
tässä pelkästään tuo kirjoitus sisään nappi olisi toiminnassa. Koska tuota, mitä näitä on tarkastanut näitä töitä, niin aina käy välillä sillä tavalla, että jotkut toteuttaa siihen semmoisen, että siihen pitää kirjoittaa jotakin, jotta se joku tunnus ja salasana, jotta se eteneminen toimii. Ja sitten ne kuitenkin unohtaa ilmoittaa sen tavallaan tai toisella, että mikä se oli se tunnus ja salasana. Niin ymmärrätte varmaan, että sen työn katselu silloin on aika tuskallista, jos se joutuu sitten vaikkapa tältä Axurin jostain koodista hakemaan sen, mitä se nyt oikein haluaa siihen sen salasanaksi, että näin. Ei kannata niitä alkaa minusta tekemään. Joo. Tekstien kyllä. Tarkistuksia sinne. Ja tuota, niin, mitä olit kysymässä? Pidentää paljon työtä, jos pitää tänne alkaa tarkasti tekemään ne koodit. Että mitä... Niin, siihen menee kuitenkin aikaa, ja sitten sillä ei kuitenkaan ole niin oikeastaan merkitystä siihen, kun mietitään sitä käyttöliittymäsuunnittelua itsessään, niin, tai suunnitelmaa, niin sen koodin kirjoittaminen ei kuitenkaan siihen oikeastaan tuo mitään varsinaisesti lisäarvoa. Siinäkään mielessä sitä ei sitten kyllä kannata ehkä alkaa tekemään. Tuota, mä en muuten, jos katsotaan tätä, vaikka teillä on vielä paljon tämä kesken, mutta tästä kuitenkin pystyy tekemään ihan hyviä havaintoja. Ja, tuota, niin mitä tuli tässä mieleen, jos miettäisiin tähän kotisivulle näin, niin monesti kannattaa välttää, että ollaan tämmöisiä portaalityyppisiä kotisivuja tai aloitusnäkymiä, joilla jos niillä ei ole muuta tekemistä kuin toimia tämmöisenä niin kuin navigaatioaloituspisteenä. Että on paljon parempi, jos heti kun se sovellus starttaa, niin se ensimmäinen näkymä on jo tuota, tavallaan semmoinen, missä on ehkä se tyypillisin toiminto, mitä varten sitä sovellusta käytettäisiin. Ja sitten sieltä voi navigoitua jotenkin vaikkapa tuohon niihin muihin toimintoihin. Eli tässä tapauksessa voisi olla ehkä hyvä harkinnan arvoinen tilanne, että jos tämän näkymän tästä niin kokonaan hävittäisi ja kun sovellus käynnistyi, niin se menisi suoraan siihen lippujen tilaukseen. Ja siellä sitten olisi mahdollisuus katsoa aikatauluja tai kirjautua sisään, jos haluaa. Ja se, miksi näin tehdään, niin on se, että siinä vähennetään sitä käyttäjältä vaadittua klikkailua, ja sitten se sovellus toimii sille käyttäjälle myös nopeammin, jos se tyypillisin käyttötilanne on heti käyttövalmiina siinä alussa. Mutta on tietysti joitakin tilanteita, missä tämmöinen portaali voi olla myös paikallaan. Että se kannattaa aina miettiä sitten tarkasti, että jokaisella näkymällä on järkevä tehtävä. Ja sitten toinen, minkä havaitsin tuossa myös, mikä kannattaa nostaa esille, mikä helposti ehkä saattaa unohtua joskus, niin jos miettää siihen login näkymään, sen kirjannut sisään, niin esimerkiksi tästä näkymästä ja sitten, no siellä tilauksessa olikin itse asiassa se asia kunnossa, niin tästä näkymästä ei pääse takaisin mitenkään siihen edelliseen näkymään. Kyllä, ja sen mä myös lisäsin tuonne alas-nappi, että mikä vie takaisin alkusivulle. Okei, sekin on nyt kadonnut. Joo, aivan. Aika monesti näissä töissä niin käy sillä tavalla, että joskus unohtuu tehdä se paluuhomma. Eli on tavallaan niin fiksaantunut siihen suunnittelussa siihen vaiheeseen, että siihen asiaan, että tämä homma etenee tähän suuntaan, mutta sitten kannattaa aina kuitenkin pyrkiä käyttäjälle tarjoamaan se paluureitti myös siihen edelliseen tilanteeseen. Jos tuli vaikka virhepainallus, niin sitten pääsee takaisin. Eikä ole sitten jumissa siinä niin. Joo, mutta hyvä, että olitte tätä reenannut. Ryhmätyökin ilmeisesti toimii ihan hyvin Sallan ongelmien lukuun ottamatta. Vähän oli hakusessa tuo justiinsa, että pushaaminen ja pullaaminen tavallaan, että mikä termi tekee minkäkinlaisen push ja pullin, koska mullakin nyt just se katosi se yksi versio kokonaan, ja mä en yhtään tiedä minkä takia, kun mä kuitenkin olen kaiken lähettänyt takaisin, mutta onko mä lähettänyt väärällä tavalla. Ja... Joo. Ei kuitenkaan ollut eka kerta, kun olin tehnyt, että ei olisi mennyt ihan täyttä. Joo. Siinä, jos käyttää sitä check out ja check in toimintoa, niin arko tekee sen check inin, eli tavallaan luovuttaa sen muokkausoikeuden, niin silloin ne tiedot siirtyy myös, eli tavallaan niitä pusheja tai pulleja, niin niitä ei tarvitse sitten käyttää, jos tekee aina sen check outin tai check inin. Mutta se ei välttämättä ihan ehkä suoraviivaisin
suoraviivaisin tapa, varsinkin jos on tottunut tuommoista jotain selainpohjaista ohjelmaa käyttää, missä tavallaan ne tiedot on siellä selaimessa, eikä niinkään siinä sun tietokoneella, josta ne pitää sitä siirtää. Mutta jos, tai sitten kun teillä opinnot etenee ja tuutte käyttämään tuossa versiohallintajärjestelmiä, eli versiohallinta jonkun ohjelmakoodin hallitsemiseen, niin siinä se logiikka toimii silloin samalla tavalla kuin tässä Axuressa. Eli silloin teillä on tiedostot on paikallisesti omalla koneella, ja sitten teillä on jossakin semmoinen pilvessä vaikka, niin semmoinen sitten semmoisen versiohallintaprojekti, niin sitten se päärepositorioksi sanotaan, eli pääkopio, ja sinne sitten pitää, just jos puhutaan vaikka Git-versiohallinnasta, niin pushata ja pullata niitä muutoksia. Niin siinä mielessä se ajattelumalli tässä on hyvin samanlainen kuin näissä koodauksen käytetyssä versiohallinnassa. Miten, onko muilla jotain, mitä voisi esitellä? Jos ei ole, niin aletaan katsoa sitten sitä viimeistä, eli sitä pisteytettävä harjoitustyö ohjetta. Ja tosiaan niin kuin kommentoitte, niin nämä kotitehtävät tuntuu aika suuritöisiltä, niin kannattaa aloittaa hyvissä ajoin jo niiden tekeminen sitten, että jos jättää kovin viime tinkaan, niin sitten on hirveä kiire saada valmiiksi, että tämä käyttöliittymän suunnittelu on yllättävän aikaa viepää. Meillä oli. Joo, katsotaan vaan teiltäkin, jos teillä on. Mä vaan olin vähän uppoutuneena tuohon, niin mä en sano. Joo. Elikkä meillä oli 4 hengen ryhmä. Minäpä jaan. Näkyykö se? Joo. Mä en ole vielä noita, mä rupesin ajatuksessa noita nuolia, mutta säätämään vähän paljon tekemistä tuossa. Hetkonen. Review. Joo, eli etusivulla voi sitten valita nuo lipun, mistä minä olet lähtöpäivä ja kello. Mä en saanut toimimaan. Näissä toimin tämä, mutta en tämä nyt klikkaa mihinkään. Ja, mutta tätä en saanut oikein syöttö, miksi tätä nyt kutsutaankaan, toimintoa, että se saisi sen tekstin. Joo. Mutta tässä voi lisätä sitten matkustajan, mutta plussasta ei kyllä tapahdu vielä mitään. Aikatauluun pääsee. Näin. Taas logosta takaisin. Kirjaudu. Siellä ei ole mitään. Tuohon meillä sivu. Kun jatkaa, niin täällä näkee ne aikataulut. Mä en oikein tiedä, miten toteuttaa tuo niin tämä junasysteemi, että voisi valita enemmän noita, että pitäisi olla joku semmoinen rullattava luultavasti, mutta nyt pistin näin nämä vuokset tollaisen. Tai joo. Pistettiin. Sitten täällä on se paikkavalinta. Tuossa on joku toiminto. Että saa ne 2 paikkaa vierekkäin, jos oli valinnut. Joo. Montako paikkaa onkaan. Ja sitten lisätään ostoskoriin. Ostoskorissa voi poistaa, mitä ei kyllä tapahdu, mutta näön vuoksi voi poistaa. Ja sitten kun maksetaan, niin tämä ohjautuu tälle niin kuin henkilö omalle sivulle, mistä se voi sitten. Joo. Kattoo. Joo, teillä on tässä mukavasti sisältöä. No sitä nyt siunautu sinne. Pääsääntöisesti ihan hyvän näköistä. Tässä on taas hyviä paikkoja, missä voi hoksauttaa juttuja, että mitä ottaa huomioon jatkossa. Niin tämä on minusta teillä ihan hyvä tämä etusivu. Eli niin äsken puhuitte siitä, että välttämättä ei ole tarpeen semmoinen portaali siihen alkuun. Teillä nyt on tässä esimerkki siitä, missä sitä ei ole. Eli ollaan suoraan tässä aikataulujen lipun ostamisessa. Ja sitten on tuo
sillä aikataululla tuo mahdollinen. Ja nyt mitä tästä, jos katsoo tätä esitystapaa, niin tuota, tuolla on tuo, jos ajatellaan, että tämä on niin mobiilisovellus, niin teillä on tuolla tuo jatkanappi, niin se nyt näyttää selkeästi tuolta napilta. Ja, mutta sitten on tuossa tuo selaa aikatauluja, mikä on tuommoinen niin tekstityyppinen, vähän niin kuin semmoinen web-sivun linkki siinä vasemmalla ylhäällä. Niin, niin tuota, kun teette niitä näitä suunnitelmia, niin kannattaa pyrkiä aina sellaisen esitystapaan, että käyttäjälle olisi aina selkeää, että milloin joku asia on pelkästään tekstiä ja milloin sitä voi sitten klikata, eli milloin se aiheuttaa joku toimenpiteen, eli se on vaikkapa nappi tai joku sellainen. Niin tuota, että jos tätä katsoo tällainen niin kuin tuolla ulkopuolisen silmin, niin, niin en olisi hoksannut painaa tuosta sellaisella aikatauluja. Että olisi päässyt, mä ajattelin, että se tarkoittaa joku otsikkokenttä ja se tarkoittaa niin kuin tätä näkymää. Niin tuota, semmoinen kannattaa ottaa huomioon. Ja sitten jos me etsitään siihen seuraavaan vaiheeseen, eli sieltä jatkanapista, niin tässä sitten, varsinkin näissä mobiilisoftissa, kun sitä ruututilaa on tosi vähän se annu, niin nyt teillä on tässä tuolla ylhäällä tuo KR-liikenne, eli tuolla on tuo sovelluksen nimi, niin se kannattaa miettiä se, että onko tarpeen näyttää sitä sovelluksen nimeä tuolla koko ajan, kun se sovellus on käynnissä, vai voisiko sen tilan hyödyntää jotenkin paremmin, vaikkapa ilmaisemaan se, että missä tilanteessa nyt oikein ollaan. Ja sitten jos mietit, että siitä kun menee siihen paikkavalintaan, klikkaat sitä eteenpäin. Näin, ja esimerkiksi tässä on taas tuolla tuo KR-liikenne tuolla ylhäällä, niin sen sijasta siinä voisi lukea vaikkapa, että paikkavalinta. Ja sitten äsken oli vaikka joku, oliko se lippujen tai junan tiedot tai joku tämmöinen. Eli sitä yläkenttää olisi voinut hyödyntää siihen, että se käyttäjälle kerrotaan, että nyt että missä vaiheessa tässä oikeastaan ollaan menossa. Semmoinen tuli tässä, mikä on aika monesti näissä tämän tyyppisessä harjoitustyössä tulee ilmi. Mut muutenhan teillä tässä nämä näkymiä asettelut, esimerkiksi tämä näyttää ihan siistiltä. Teillä on tuossa nuo tiedot on hyvin tuossa esillä, tuo, että mikä on meno ja paluu ja mistä minne ja mikä päivä. Ehkä vielä, jos ajatellaan tämmöistä rautatien mobiilisovellusta, niin tähän ehkä voisi vielä tuoda sen, että mikä oli se aika, lähtöaika, niin sekin olisi sitten selvää sille käyttäjälle. Ja se, mikä on tässä myös hyvä, että on tuo paluunappi tuolla aina, että pääsee taaksepäin. Ja tuo ihan hyvä ajatus tuo lipuille vierekkäiset paikat, kun se on kuitenkin sellainen, mitä monesti halutaan. Ja tuota, sitten jos metsien ostoskori näkymään tässä, tämäkin on ihan asiallinen tämä esitys tässä. Tuota ostoskorilistausta, jos sitä miettii, niin sitä ehkä voisi vielä vähän hienosäätää. Ja tuossa on nyt esimerkiksi tuo ostoskorin sisältö, tuossa on tuo päivämäärä ja sitten tuo kaupunkien nimet, niin siinä tulee se, että se tavallaan nuo sisällöt ei ole ihan linjassa. Ja ne on yleensä paremman näköisiä, jos ne laitetaan linjaa, eli sillä on päivämäärä, kenttä alkaa jostakin kohtaa, ja sitten kaikilla riveillä samasta kohtaa alkaa sitten tuo reitti, eli Jyväskylä ja Helsinki, Helsinki-Jyväskylä. Nyt ne alkaa vähän tuolla niin epälinjasta, niin vaan pystysuunnasta katsottuna. Ja tuota, sitten kun ajattelee, että tässä on nyt aika kapea on tämä mobiililaite, niin tässä on aika paljon teillä marginaalia tuolla vasemmalla ja oikeassa reunassa, eli tuosta tyhjää tilaa, niin se on ihan hyvä, että siellä sitä on, mutta sitä ehkä vähän voisi vielä pienentää, niin sitten sille tuolla sisällölle tulisi enemmän tilaa. Ja samoin kuin tuossa tuo poistan nappi, niin tuota, jos ajattelee sen tilan käyttää, se on aika iso, ja sitäkin saisi pienemmäksi, jos sen vaihtaisi vaikkapa tuon tekstin jokseenkin roskakoriksi, mikä on tämmöinen universaali ikoni sille, että tuota poistetaan. Mutta nämä on tämmöisiä niin hienosäätöjuttuja. Ja tuota, tässä rautalankavaiheessa on ihan hyvä teillä on tämä suunnitelma. Niin yleispiirteittäin. Ja nämä oli tämmöisiä juttuja, mitkä on kaikille hyvä ottaa huomioon, mitä tässä kommentoi, että niitä jotenkin näkee näissä töissä, mutta mitä äsken tässä mainittiin, niin näkee tosi usein. Niin tuota, sillä tässä noita hoksauttelen nyt sitten.
Mutta hyvä, hyvä tota näin kokonaisuutena tämä, että tästä olisi hyvä jatkaa sitten eteenpäin. All right. Lopetanko minä jaomaan? Joo. Oliko vielä jollakin vielä tuota työtä? Jos ei ollut, niin katsotaanpa täältä sitten, nyt sitten ne ohjeet siihen. Mikä on sitten se lopullinen arvioitua harjoitustyö. Ja laitan tästä ruutujaan päälle. Niin se on tässä. Eli tämä nyt on tämmöinen tehtävä, että pitäisi tehdä tämmöinen mobiilisovellus niin kuin hampurilaisketjun käyttöön. Eli vähän vastaava, kun jos olette käyttäneet vaikka Hesburgerin sovellusta. Tai en tiedä, onko jollakin Mäkkärillä tai Burger Kingillä jo sovellukset samalla toiminnalla, mutta ainakin Hesburgerilla on. Eli tämä on käytännössä samankaltainen, eli tässä pitäisi pystyä tilaamaan niitä hampurilaisketjun tuotteita sillä logiikalla, että ne tuotteet tilataan ja maksetaan siellä sovelluksessa ja sitten nouto on sieltä jostain toimipisteestä. Eli jotta tämä toimii, niin pitäisi pystyä selaamaan niitä tuotteita. Eli katsoa sieltä vaikka niitä hampurilaisia ja mitä pirtelöitä ja siellä myyänkään ja aterioita. Ja sitten pitäisi pystyä valittamaan ne tuotteet. Ja ihan niin kuin näillä oikealla ketjulla, niin näitä tuotteita on sitten tosiaan kahta eri tyyppiä. Eli näitä yksittäisiä ja sitten näitä ateriapaketteja, mistä olikin jo puhetta. Ja sitten kun tämmöinen ateriapaketti otetaan, mihin kuuluvana se vaikka hampurilainen, ranskalaiset ja juoma. Eli ranskalaiset on se joku lisuke ja sitten se juoma otetaan siihen, niin sana pitäisi pystyä valittamaan se, että minkä kokoinen juoma ja minkälainen lisuke ja mikä sen koko on. Eli otetaanko vaikka joku porukkana tai otetaanko vaikka ranskalaiset. Ja sitä maksuprosessia ei tarvitse kovin tarkasti mallintaa. Eli voi ajatella, että siinä on joku, jotkut luottokorttitiedot on syötetty jo valmiiksi ja se vaan painetaan sitten, että maksa kortilla ja se on asia kunnossa. Tai sitten voidaan valita, että okei, se maksetaan paikan päällä sitten noudettaessa. Sitten kun tilaus on tehty, niin niissä tuotteista näytettäisiin se, että niitä nyt valmistetaan ja sitten, että miten se homma etenee, eli vaikka valmis vaikka 15 minuutin kuluttua. Ja sitten näistä tuotteista, kun niitä selataan, niin pitäisi olla niistä tietenkin tietoja kerrottuna myös. Eli se, mistä aineksista ne koostuu, minkälainen ravintosisältö niissä on. Ja sitten kun on tämmöinen hampurilaisketju, niin pitäisi pystyä näyttämään niitä, että missä kohtaa niitä ketjun toimipisteitä on ja milloin ne on auki. Ja sitten se tilaushistoria. Eli aika lailla samanlaiset jutut kuin mitä oli siinä tässä rautatiemobiilisovelluksessa. Paitsi tuo tuote on nyt se hampurilaisketjun tuotte. Ja sitten vielä tuommoisena lisäbonuksena on tämmöiset tuollainen alennuskuponkin logiikka, eli siinä sovelluksessa pitäisi jotenkin pystyä käyttämään semmoisia kertakäyttöisiä kuponkeja, vaikkapa kerrosateria 5 eurolla, tai tuplaranskalaiset, tai jotain muuta vastaavaa. Ja tämmöinen on se toiminnot, mitä se tehtäisiin. Ja nyt sitten tehdään tällä Aksurilla tai jollain vastaavalla, niin sille prototyyppitasolle tehdään niitä ne näkymät, eli ne näkymien vaihot tehdään, ja graafinen ulkoasu pitäisi olla nyt sitten lähellä sitä lopullista, eli ei rautalankamalli, vaan se, että siellä olisi nyt sitten se ulkoasu olisi myös sitten lähellä lopullista. Jos tekee rautalankamalli, niin sillä myös läpäisee kurssi ihan hyvin, sillä ei saa maksia pisteitä, niin se menee. Ja tämä työ pitäisi olla sitten sillä Axure-sarjassa, eli sitä pitäisi pystyä antamaan linkki, että sitä voi katsella. Ja mä teen tuonne Moodleen meille semmoisen työpajan, eli semmoinen Moodleen toiminto, minne voi tehdä palautuksen. Ja kun teette sen palautuksen, niin nyt kun teillä on ajatus, että tämä tehdään ryhmätyönä, niin jokaisen ryhmän jäsenen nimi pitäisi kirjoittaa siihen palautukseen ja sitten laittaa se Axure-linkki siihen. Ja
nyt kun ajatuksena on se, että tuota, jokainen arvioi 4 muuta työtä, niin nyt kun tehdään ryhmätyönä, niin jokaisen ryhmän jäsenen tulee palauttaa se teidän tekemä työ. Eli jos ajatellaan vaikkapa, että Aleksi ja Salla ja Topias, kun oli yhdessä ryhmässä äsken, niin jos te tekisitte nyt tämän harjoituksen samalla ryhmäkokoonpanolla, niin teistä jokainen tekee sinne Moodlen työpajan palautuksen, ja jokainen laittaa saman Aksure-linkin, ja jokainen kirjoittaa, että ketä teidän ryhmässä oli. Ja kun olette tehneet tämän, niin sitten teistä jokainen saa sitten satunnaisesti arvottuna muiden töitä katselmoitavaksi. Ja tästä seuraa se, että on mahdollista käydä niin, että tulee se oman ryhmän työ katselmoitavaksi, ja silloin sen voi ohittaa sitten, ellei halua tehdä itse arviota. Se on myös mahdollista. Ja se miten tämä menee nyt, kun käytetään tätä Moodlen tätä työpajaa, joka nyt mahdollistaa tämän palautusten tekemisen ja sitten näiden vertaisarvioiden arvomisen, niin se työpaja konfotaan sillä tavalla sinne Moodle, että tämän työn palautuksen takaraja on keskiviikko 14.10. kello 23.59, eli tasan 2 viikon päästä on se takaraja. Ja sitten, kun tuo ajankohta menee, niin se työpaja siirtyy automaattisesti sen katselmointitilaan ja arpoo ne arviointivuorot. Ja sitten teillä on 2 vuorokautta, eli tähän perjantaihin 16.10. mennessä aikaa tehdä ne teidän vertaisarvioinnit. Niin vertaisarviointihan on täällä alhaalla sitten nämä arviointikriteerit. Eli pitäisi katsoa näitä toiminnallisuuksia. Nyt kun tässä oli näitä toiminnallisuuksia kirjattu, niin katsotaan, että onko kaikki tehty. Jos puuttuu niitä, niin sitten vähennätte pisteen. Jos on jotakin hyödyllisiä lisätoimintoja, niin voi laittaa lisäpisteen. Sitten pitäisi katsoa sitä navigaatiota. Onko ne toiminnot helposti käytettäviä? Onko sitä helppo ymmärtää siellä liikkuessa sovelluksissa? Onko muistettu tehdä se takaisin navigaatio? Pystyykö tilauksen vaikka keskeyttämään? Ja joutuuko sinne veivaamaan ei se taas näkymissä, jotta sitä voi käyttää, vaan eteneekö siellä loogisesti se sovellus. Ja nyt sitten kun teette sitä prototyyppitoteutusta, niin pyrkikää tekemään sillä tavalla, että sinne ei jäisi jumiin mihinkään tilanteeseen sillä, että joutuu käynnistämään se Aksuren katselu uudestaan, sen preview-katselu. Ja sitten tätä kannattaa miettiä, että onko ne kaikki näkymät tarpeellisia vai tuleeko sitä turhia klikkauksia. No sitten näistä, että miten niissä näkymissä nämä komponentit on aseteltu, onko se johdonmukaista ja onko samanlaiset toiminnot samalla tavalla ja onko tyhjiä tilaa käytettyjä tai vai onko aivan liian tiiviisti pyritty pakkaamaan sen mobiilikäyttöön sisältöön. Ja sitten jos teillä on niitä listoja, niin vaikkapa jos teillä on vaikka ruokalista siellä, niin pitäisi siinä suunnitelmassa ottaa kantaa, että miten se toimii sitten, kun siellä listalla on vaikkapa 30 eri tuotetta. Eli vierittääkö se jotenkin vai onko se joku sivuutus vai miten se asia on ratkaistu. Eli sitä pitäisi suunnitelmassa ottaa myös huomioon. Ja sitten onko ylipäätään ne asettelut, onko ne tehty valmiiksi vai onko se tämmöisiä placeholdereita, eli jotakin täysin keskeeräisiä, missä on jotakin laatikoita vaan semmoisena, että tähän tulee jotakin sisältöä, mutta sitten ei ole tehty. Ja sitten tuo visuaalinen sisältö, eli nyt jos tehdään tämmöistä hampurilaissovellusta, niin siellä olisi hyvä, jos käyttäisi sitä tosielämän esimerkkisisältöä. Sen sijaan, että teillä siellä on vain joku purilainen 1, purilainen 2, purilainen 3, purilainen 4 tai blah, blah, blah tai jotain vastaavaa. Eli mielellään sinne laittaa sitä oikeaa sisältöä. Juustoateria, kerrosateria, lastenateria, mitä näitä nyt on tämmöisiä. Sitten tuo värien käyttö, onko siinä teidän mielestä järkeä, onko se johdonmukaista. Ja sitten mikä on tosi tärkeä juttu, eli onko ne tekstit luettavissa suhteessa taustavärin tai kuviin. Ja sitten miten tuo fonttien ikonien käyttö, eli onko ne johdonmukaisia. Eli nyt kun tämä menee sillä, että tästä harjoituksesta
tehdään arvio pisteskaalalla 0-20 pistettä. Niin olen tänne laittanut, että näin, jokainen näin osa-alue tässä arvioinnissa olisi 5 pistettä. Eli voitte arvioida näitä osa-alueittain. Nyt tässä työssä vaikka teidän mielestä navigaatio oli vähän huono syystä X, annatte siihen 2 pistettä ja sitten vaikkapa, mutta tuo sijoittelu oli tosi hyvä, siitä vaikka 5 pistettä ja sitten vaikka värejä ja vaikka käytetty ollenkaan, joten katsota vaikka 0 pistettä siitä. Tai miten, sen, miten koettekaan se asia. Mutta tässä on kuitenkin nyt nämä kriteerit, mitä pitäisi ottaa huomioon siihen. Ja nyt Visa kysyy, että onko tarpeellista tehdä niitä koodipätkiä kovinkaan tarkkaan, vai riittääkö perussiirtyminen sivulta sivulle. Ja niin kuin jo aikaisemmin sanoin, niin ei ole tarpeellista tehdä sellaista tavallaan täydellistä, täysin toimivaa sovellusta, missä voi ostoskorin lisätä minkä tahansa tuotteen ja se mukautuu ja kaikki summat lasketaan automaattisesti ja näin poispäin. Sitä ei ole tarpeen. Mutta koko se polku pitäisi esittää sitten kuitenkin siinä. Ja jos teillä on semmoinen hyvin jäykkä se polku, niin se kannattaa sitten vaikka laittaa ehkä niitä jotakin muistilappua tai jotakin nuolia sinne kertomaan, että mistä nyt on tarkoitus edetä, koska muuten muutko sitä katsoa sitä teidän työtä, niin ei voi tietää, että mitä te olette ajatellut, että miten se, mistä olisi tarkoitus klikata, jotta pääsee eteenpäin. Se saattaa tuntua tosi sekavalta se käyttö ja sitten vaikuttaa teidän saamiin arvioihin, joko minulta tai sitten teidän luokkatovereilta, jos sitä suojeluksesta ei käy ilmi, että miten te olette ajatellut sen polun ja esimerkiksi sisältöjen kulkevan. Ja jos te teette tämmöistä esimerkkisisältöä, tai esimerkki ostospolkua, niin sen pitäisi nyt kattaa se kaikista monimutkaisin tilanne. Eli ei sillä tavalla, että, tai jos te teette se sillä, että siinä ostetaan yksi piirtelö, mennään ostoskoriin ja maksetaan se, kun kuitenkin täällä on vaatimuksena sitten, että pitäisi pystyä hanskaamaan tämä useamman tuotteen osto ja sitten kerrosateriat ja kerrosaterioihin valita nuo kaikki, tai ei kerrosateriat, vaan näihin ateriapaketteihin valita kaikki nämä lisukkeet ja muut, niin jos niitä ei ole mitenkään esitetty, vaan on menty vaan vaikka yhden piirtelön ostopolulla, niin silloin se tarkoittaa sitä, että näitä ei ole. Ei. Tuolla nämä kriteerit aktivoituu täällä ja niitä sitten pisteitä vähennetään sitten asianmukaisesti. Eli te voitte nyt tavallaan itse vähän niin kuin valita, että mitä te lähdette tavoittelemaan tässä, mikä on teidän kunnianhimon taso. Teillä on täällä nämä pisteytykset on tällä näköisellä nämä kriteerit, ja teillä on täällä nämä näköisellä, että mitä siinä pitäisi olla. Niin voitte nyt itse miettiä, että mikä on teidän tavoittetaso. Että jos te tavoittelette vaikka 10 pistettä, niin silloin te tiedätte, että okei, no silloin ei tarvitse tehdä kaikkia toimintoja. Jos te tavoittelette 20 pistettä, niin silloin pitää tehdä kaikki toiminnot ja viilata navigaatiokohdalle ja kaikki yksityiskohdat. Ja ihan miten haluatte se lähteä tavoittelemaan. Ja nythän ei tule sitten tästä käyttöliittymäsuunnittelusta, ei tule semmoista niin kuin yksittäistä arvosanaa, eli ei tule vaikkapa, että nyt 3 tai 4, vaan niin kuin ehkä tiedätte, niin meillä on tämä 15 opintopisteen ohjelmistokehityksen perusteet, mistä tulee se arvosana, ja näistä mekaniikka, oli jo ohjelmointi, tietokannat, käyttöliittymä ja internetohjelmointi. Näistä tulee vain näitä pisteitä, ja sitten ne kaikki pisteet lasketaan yhteen, ja se muodostaa sitten sen loppuarvion, tai loppuarvosanan. Eli siitä syystä niin täällä ei ole nyt semmoista, että semmoista matriisia, mistä näkyisi, että nyt 10 pistettä tarkoittaa vaikkapa arvosana 3, ja 15 pistettä on arvosana 4 vaikka. Eli semmoista nyt tässä ei ole näköisellä. Ja tosiaan, työ olisi tarkoitus tehdä 2-4 henkilön ryhmissä. Isossa ryhmässä on se etu, että sitten on enemmän tekijöitä. Haasteena siinä on sitten se, että pitää sitten saada leivottua sitä yhteinen näkemys siitä työstä. Ja aika paljon kommunikaatiota pienessä ryhmässä se menee sujuvammin. Ja mielellään ei tehtäisi yksilötöitä. Jos on joku pakottava syy, miksi pitää tehdä yksilötyö, niin silloin voi olla yhteydessä minuun. Ja jos on joku sellainen tilanne, että jostain syystä X ei mitenkään pysty tähän aikarajaan nyt
toteuttamaan tätä työtä, niin kannattaa laittaa sitä viestiä, eli katsotaan sitten joku toinen ratkaisu. Että nyt kuitenkin pääpointti on se, että kaikki saisi läpäistyä tämänkin opintojakson tässä periodissa, eikä niitä jää sitten roikkumaan seuraaviin periodeihin. Onko kysymyksiä mielessä? Visa kysyikin jo yhden kysymyksen, se oli hyvä. Onko muilla jotakin mielessä? Ja sitten ajatuksena ei ole myöskään nyt kloonata sitten sitä Hesburgerin-sovellusta. Se pitäisi olla nyt sitten vähän niin kuin omaa ajattelua siinä myös. Toki kannattaa, jos tätä haluaa miettiä tarkemmin, niin kannattaa vaikka asentaa nämä kaikki näiden yleisten ketjujen sovellukset ja katsoa vähän, miten niissä on tehty ja minkälaisia ratkaisuja on. Että saa vähän sitä ajatusta. Jos taas tekee sen, niin sitten sinne voi käydä myös niin, että se teidän oma ajattelu ehkä vähän lukkiutuu siihen johonkin esimerkkityyliin, minkä te näette sieltä. Että yksi hyvä etenemistapa tässä voisi olla se, että koittaisitte itse vähän pähkäällä sitä, että miten se voisi toimia. Jonkinlainen hahmotelma. Ja sen jälkeen tekee sitten vähän jonkinlaisen katsauksen vaikkapa näihin käytössä oleviin sovelluksiin. Niin sitten vältytte siltä, että teidän ajatukset ei heti lukkiudu niihin, että miten nämä oli tehty. Aleksi kommentoi, että näyttää muutenkin meidän tasosten tekemältä. Niin, no joo, eli jos havaitte, että se on huono jotenkin, niin sitten voi alkaa miettiä, että miten sitä voisi parantaa vaikka, ja tekee siihen omaan työhönsä sen. Tämä on ollut tämä sama harjoitustyö joskus aikaisempina vuosina, ja on ollut niin kuin todella hienoja töitä. Esimerkiksi viime vuonna niin oli tosi mahtavia töitä, useampiakin semmoisia, mitkä olisi voinut mennä suoraan käyttöön, ja oli paremmin toimivampia ja hienompia ulkoasultaan kuin mitä vaikka se Hesburgerin oikea sovellus. Että se on yllättävän laadukkaita töitä on porukka tehnyt tässä. Mutta tämmöinen olisi tämä harjoitus. Tosiaan 2 viikkoa sitten aikaa, ja niin kuin kommentoit alussa, että on ollut tosi paljon tehtäviä, ja näissä kestää aika paljon harjoitustehtävissä aikaa, niin kannattaa alkaa tekemään nyt sitten heti alussa hyödyntää koko aika. Ja kannattaa tosiaan miettiä sitä omaa tavoitetasoa siihen, että mikä on se näiden pisteiden osalta, mitä tavoittelee. Ja sitten se kannattaa myös keskustella ryhmässä läpi, koska sehän on varma tapa saada sitten jonkinlaisen riitoja aikaiseksi, jos ryhmästä joku tavoittelee maksimipisteitä ja joku tavoittelee vaikkapa jotakin 5 pistettä vaan. Niin silloin se jo lähtötaso, motivaatio ihan eri tehdä siihen, ja sitten se 5 pistettä tavoitteleva kaveri niin ei varmastikaan aio tehdä samaa määrää töitä kuin se 20 pistettä tavoitteleva kaveri. Niin molemmat tulee kuitenkin saamaan sitten sen saman arvion siitä samasta työstä, jos ne on samassa tiimissä. Eli koko tiimi saa 1 pistemäärän. Kaikille tulee sama pisteytys. Ja tuosta tiimien muodostamisesta, niin haluatteko, että minä muodostan teistä satunnaiset tiimit, vai haluatteko, että se tapahtuu teidän omasta toimesta? Tähänkin on yleensä vähän erilaisia ajatuksia. Minulle käy molempi ratkaisu käy mulle ihan hyvin. No nyt ainakin on aika paljon näitä tiimejä niin kuin perustettu tuolla meidän kanavissa niin kuin tähän edelliseenkin, että moni ei varmaan kerennyt edes aloittaa tätä, niin varmaan sillä samalla pystyisi ehkä jatkaan tämä harjoitus. Joo, se käy ihan hyvin. Ja niitä tiimejä ei tarvitse alkaa mulle etukäteen ilmoittaa nyt sitten, eli ne menee sitten siinä palautusvaiheessa. Ja se on tosi tärkeä juttu, että kun teette ne palautukset, niin ryhmän jokainen jäsen tekee palautuksen,
ja sitten kirjoitatte sen siihen palautukseen, että ketkä kaikki teidän tiimissä oli. Jos käy sillä tavalla, että nyt vaikka Aleksi, Salla ja Topias on yksi tiimi, ja sitten vaan Salla tekee sinne palautuksen, niin silloin lopputulos on se, että Topias ja Aleksi saa tästä opintojaksosta E:n, eli ei ole suorittanut, kun ei ole palauttanut arvioitavaa suoritusta. Ja sitten saatatte sitä ihmetellä ja sitä aletaan sitä selvittää, että no, miksi näin on käynyt. Niin muistakaa laittaa se kaikkien ryhmäjäsenten nimi siihen jokaisen palautuksen, minkä teette sinne muuten työpajan. Eli jokainen palauttaa ryhmästä ja jokainen palauttaja kirjoittaa kaikkien ryhmäjäsenten nimet siihen palautukseen. Se on se, millä tavalla tämä ryhmähomma saadaan hauskattu. Ja tänään ei mulla nyt muuta ole mielessä, eikä nyt tulevilla kerroilla myöskään ole enää mitään varsinaista opetusta. Eli meillä on tässä käytännössä kaksi kertaa vielä, eli ensi viikolla. Ja sitten vielä 14. päivä, milloin on se deadline. Se on vasta puolelta yöltä, eli pidetään lukujärjestyksessä vielä nämä tunnit. Ja näitä voi käyttää sitten, minä tuun silloin, kun lukujärjestyksessä on merkitty se aloitusaika, ja silloin voi tulla hakemaan ja kysymään kommentteja. Ja sitten voi myös laittaa sähköpostilla tai vaikka Teamsilla viestiä ja kysyä kommentteja siihen omaan työhönsä, jos laittaa sen linkin siihen. Tai voidaan sopia joku keskusteluaikakin ihan erikseen, jos haluatte. Varsinkin jos teillä on tavoite tehdä tästä, niin kuin tavoittelette korkeata pistemäärää, niin silloin ehdottomasti kannattaa käydä jossakin vaiheessa esittelemässä työtä ja hakemassa vähän palautetta siihen. Okei. Ei tässä sitten enää muuta tänään. Palataan asiaan ensi viikolla ja ei muuta kuin hyvää illan jatkoa.